JP on poissa, nyt käskevät mut tänne. Tervetuloa. Pyrintö Joensuun Kataja liigamatsi Pyrintölle 10 silmää turpaan. Meillä on pelaajista Kelvin Lewis, Vesa Mäkäläinen ja valmentajat Gibson ja Palviainen. Aloitetaan pelaajista, niin päästään eteenpäin. Kerro Vesa, te otitte täällä viikko sitten kunnolla käkättimeen ja mikä oli niinku ero? Tunteeko pelaaja sen niinku sanotaanko tuossa alkuverrattuna sen puoli tuntia ennen matsin alkua, että nyt on jotain erilaista? Tai tunsitteko te viimeksi, kun olitte täällä? Niin... Täytyy myöntää, että ei itsellä ollut oikeastaan mitään eroa siinä. Itse oli yhtä valmistautunut, mitä tänäänkin oli, mutta se on vaan sitten, kun se pallo lähti ilmaan, niin jotenkin sit se vaan niin lopahti meille jo kaikilla. Et se oli tyhmä mennä sen takia pitkästä aikaa kuukauteltu pelattu vierasmatkaa ja sitten siihen matkustaminen, niin varmasti sillä oli oma osansa, mutta sitten niin peli jälkeen juteltiin, niin kyllä se oli niin ihan omasta asenteesta ja tahtilastakin, että Pyrintö halusi silloin paljon enemmän kuin me ja ne voitti kaikki semmoiset 50-50 pallot ja sai vapaat heittoja ja vei puolustettu niin kuin piti ja hyökkäyksessä käveltiin, kun Pyrintö laittoi painetta miehen ja tuli paljon menetyksiä, niin se oli se lopputulema. Ja Pyrintö oli silloin meitä paljon parempi ja ansaitsi voiton, mutta tänään, niin kuin sanoin, niin tultiin ihan erilaisen asenteella ja Teemolle itsekin siihen. Niin nyt sitten tulos oli tämä, mikä oli 10 pojoa meille ja hyvä voitto kumminkin. Että Pyrintö on ollut kovassa vireessä tässä, että ei missään nimessä helppo voitto ollut. Molemmat jengit hyökkäyspeli rullas niin kuin, se nimenomaan rullat niin kuin sujuvasti. Että tuli hyviä heittopaikkoja, ei otettu huonoja valintoja. Onko tämä sun mielestä niin normaalia tässä vaiheessa kautta, että hyökkäyspeli oli hyvä? No kyllä se mun mielestä pitää olla aika normaalia. Että jos kumminkin rupeaa kauden tärkeimmät peliä olemaan lähettyvillä, niin kyllä se hyökkäys pitää olla kuosissa. Ja toki tietenkin meillä on vielä muutamia juttuja, mitä pitää parantaa. Ja toki sitten kun Teemu tulee, niin se vielä automaattisesti vielä parantaa sitten meidän hyökkäystä. Mutta miten sanoit, toi Chucky, niin on kyllä tähän mennessä täyttänyt mun mielestä hyvin Teemun rooli. Että on pallovarma kaveri, löytää vapaita miehiä, on vaarallinen ajaessa ja pystyy myös heittämään omasta kuljetuksesta. Että on siinä mielessä myös pelimies, mutta toki sitten kun saadaan Teemu mukaan, niin eikä sieltä vielä löyty sinne muutama ylimääräinen vaihe vielä tuohon ja sitten mennään taas kovaa. Yes. Onko Vesalta kysyttävää? Hyvä. Suihkuun. Yes. Häpeänä. Kyllä. No niin, yes. Terveisiä. Good luck. Okay, Kelvin. Back after a few years and about a week ago you beat those guys like nothing. What was the difference for today? Well, first of all, Kataja ain't nothing. They're Champions League team. I think, obviously they made some adjustments. Our game plan was to really, try to focus on their transition because they got some really good transition players. Unfortunately tonight we didn't really do that, like we did in the last game, and it hurt us. They had a really big third quarter, and we were trying to play catch up. Did you make any adjustments from last game? I mean, what do you think? What was the major difference? You last time you beat them by 20 or 30 or something like that, and today. Well, did they do something different? Well, basically it was like a playoff game. Like we played back to back. First time, they didn't really, expect us. How we came full force, but this game they were definitely ready. We had a game plan. You know what I mean? And, but they were ready as well, and we just didn't get it done tonight, but they're a great team. They're a Champions League team. Right. How do you feel being back in Finland after 2 years? Two some change. I love Pyrintö. I'm definitely happy to be back, here in Tampere. Just definitely trying to get this thing moving and trying to make this playoffs. Can you make any comparison between the different leagues? Like you played now a few seasons somewhere else. Yeah. What's the difference in other places? Speed, size of the guys? Well, I was in Greece. I was in Greece last year, and then I played for a FIBA Cup team this year. And the size is a little different. You're playing against guys that are making $1 million and they're 7 feet tall. But Finland is a really good league, and now that they have full foreigners, it's not. You can't take a night off because you're going against Americans every night. So this is definitely a really good league. And any difference in the tempo of the ball game? Well, it's obviously faster because there's more Americans. When you play at the higher leagues, it's a little bit slower. More a little strategic, more like chess kind of.
But you know, I like this league. You prefer the up-tempo game here, or yes, I love the up-tempo game because you create more possessions, you know, and you know it's more comfortable for me. You know what I mean? So I like it here. Right. Kelvinille mitään kysyttävää? No, thank you. Have a good shower. Good luck to you. Good job. Good work out there. Coach Gibson, last week you were beaten by 20 or so, and now you come back. I can't tell about attitude. Players always have a good attitude, but what's the difference between last week and this week? Attitude. Yeah. Attitude. I gotta say, It's. I have a feeling that question was coming in. Did you do something to wake these guys up, or did they wake them up by themselves? I challenged in a way that I really wanted to approach this like a playoff game. I mean, you know, we know the situation. We can't afford any slip-ups right now. And I just challenged in a way that, and obviously getting your butts beat the week before, it's a little easier to challenge coming off that situation. So I didn't have to do a lot. I mean, credit to the guys, but I will say our attitude was much, much better. We had an excellent practice yesterday. And I think even though we're still making some mistakes that we need to shore up, I think overall that attitude, body language was much, much better tonight than it was last week, no doubt. Did you watch tape, or how do you get on? Absolutely, the guys? yeah. We had a lot of feedback. Our practice time has been a little bit limited. Obviously, you got to take care of guys, and you know, yesterday was one of the few times though that for the 20 minutes we had great 5-on-5. But a lot of feedback, so there's a trust factor there with our guys, and we do have experienced guys that they're going to see and pick up without actually going through the motions, you know, physically on the court, because we can't do as much. So, you know, credit to the guys. You know, Pyrintö did some wonderful things last week that hurt us. I thought we made a few minor adjustments, but the main thing was just that attitude, and I thought the third quarter kind of set the tone there a little bit with how we needed to play and just be a little bit, I've been telling the guys, a little bit nasty on defense, be a little more physical, be a little more aggressive. Do you see any problems, or is it just an advantage to have 5 Americans on the roster, or if all 5 are healthy, are you comfortable with switching with the guys, and are the guys comfortable with the situation? Yeah, absolutely, and I think they are. I mean, I haven't had to have discussions recently because we've had one American out the last couple months. So, right. I think moving forward, though, you know, Mullings, Ronico, those guys are getting healthy. There will be a situation now where I'll have to make decisions with what we do, but I'm not hesitating right now to rotate game by game to keep a fresh body, right. Depending on matchups and so forth. You know, Truck is really giving us a lift right now at that guard spot. I know he can protect Teemu a lot. You know, JB has been pretty solid here recently. And gets his, you know, flexibility to play at the 3, play at the 4. So I mean, I think it's an advantage. I mean, it's really nice. You never know what's going to happen, so especially with the playoff system, the way the right. games are so tight. I think could really help. So when do you expect to have those guys back? Well, they both practiced yesterday for the first time in a few weeks. So yeah, so day by day now. You know, we'll have a recovery practice tomorrow. Then Thursday we'll see how they are. Let's see how they are on Friday. But if not Friday, I think real soon we'll have all our guys. Yeah, Bika was rebounding well today. He was, which he hasn't been doing well. All the time. Maybe not as consistent, but that's what Kervin's game. I mean, yeah. That's what he was known for in the VTB and in France. You know, he's long. He changes a lot of shots. Right. You know, he does a lot of things. You know, people say only 8 points, but you know, tonight 10 rebounds and you know, the ability to change a lot of shots and block some shots. He brings a lot. So right. I was pleased. Kysymyksiä kaikille? Kiitos. Kiitos. Kattavaa. Jatketaan Ilkan kanssa. 10 pistettä takkiin, mutta peli oli hyvä, ja ainakin semmoiseen silmään, joka ei kaikkia pelejä nähnyt, niin on niin näkeminen, että peli on parantunut. Joo, kyllä. Allekirjoitan Toni. Onnittelut Katajalle. Kiitos. Ja
ei pelkästään voitosta, vaan heidän suoritustasonsa ja pelaamisen taso oli erilainen tänään. Ja, mä sanon ihan kokonaisuudessa, mun mielestä tämä oli tosi korkeatasoinen koripalloottelu. Ja tämä oli itsestään, niin kuin Greg sanoi, niin lähellä playoff-koripalloa. Ehkä välttämättä semmoiset puolustukselliset hienoudet niin jäi ehkä niin kuin, hieman toissijaiseksi tuohon. Että kovia korja molemmat joukkueilta, paljon onnistumisia. Ja, ehkä niin mä nostasin tuossa noin niin muutama Kataja niin oli ihan aivan varma. Tiedettiin, että Kataja tulee hyvällä ilmeellä ja sai helpottavan voiton ja pelin rullaamaan Kouvolassa tässä välissä. Ja mun mielestä tämä ottelun ratkaisuksi tosi isoksi asioiksi niin muodostui se, että tuossa toisella puolella niin Kataja sai pari sellaista niin swingiä kääntyi heidän puoleen siihen, että me heitettiin itse korjaalta vapaasta paikasta ohi tai menetettiin palloa ja he rankasivat siitä välittömästi niin 3 pisteen tai 2 pisteen heitulla. Kataja teki tänään 25 pinnaa nopeasta hyökkäyksestä ja se, on, niin kuin, se selittää, että minkä tuommoiset pistelukemat pitää Katajalla olla. Me oltiin puolikentän puolustuksessa oltiin enemmän tai vähemmän niin kuin, oltiin pääsääntöisesti hyviä, mutta tuon Darryl Bryantin kanssa epäonnistuttiin mun mielestä aika pahasti. Että hän on ihan okei, hän on loistava pelaaja, siitä ei kahta sanaa, mutta se, että niin me annettiin hänen pelata joukkueena, niin me emme joukkueena tehneet asioita hyvin ekapuolella hänen kanssaan. Hän pääsi niin hyvään flowhun, hän pääsi mukaan siihen peliin, me oltiin tarpeeksi aggressiivisia hänen kanssaan ja sen jälkeen hän näytti tokapuolella, että millainen pelaaja hän on 1-1. Pääsee niin vauhtiin, niin sitten se on pysäyttämätön kaveri. Sitten muutama semmoinen homma, että varmaan meille vähän pääkoppaan meni siinä, että ei tullut oikein onnistumisia, kun vastustaja onnistui 3/4. Se, että meillä oli intensiteetin puutetta ihan, meillä oli semmoinen 4 minuutin pätkä siinä, mikä oli niin tosi huono tekemistä molemmissa päissä. Ei ollut terävää liikkumista hyökkäyksessä, ei pallo liikkunut myöskään sen takia, että ei pysty pelaamaan itseämme vapaaksi ja puolustuspäässä sitten oltiin niin 2 metrin päästä omasta pelaajasta. Teillä oli, mä mainitsin tuossa toi Bristolin levypallon pelaamisen, niin teillä oli aika siis todella vaikeaa saada hyökkäyspään levypallo. Tietysti oma heittopeli oli sen verran hyvä, ettei nyt ihan hirveästi ollut siellä jaossakaan, mutta poikkeuksellisen vähän sieltä tuli niin kuin levypallotilanteita. Ja niin kuin sanoit, niin vastustaja juoksikin vielä niistä aika paljon. Ja katkoi sitten Bristolistakin. Iso asia on se, että me ei saatu oikein Katajaa rotaation sinne hyökkäykseen. Että se, että he pääsivät lukemaan oman pelaajan kohdalta ja näin poispäin. Ja sen jälkeen reagoitiin huonosti siihen puolustukseen paluuseen. Se on semmoinen asia, että mikä meillä oli kuitenkin niin terotettu tuossa, että meidän transition pakki pitää olla hyvä ja siinä me epäonnistuttiin tänään. Toivottavasti siinä tulisi ratkaiseva erotus. Ei pelkästään tähän matsiin, vaan yleensäkin kauteen liittyen, niin sulla on semmoiset pelaajat kuin Kaveen ja Palmi siellä. Ja molemmat on ainakin mun mielestä semmoisia jätkiä hyökkäyspäästä, että ne tarvitsee heittoja. Ja aika paljonkin heittoja, että ne pääsee niin kuin omalla tahollaan niin kuin esiin. Näet sä tämän 4 amerikkalaisen tai tämän usean amerikkalaisen syyksi siihen, miksi nämä heittomäärät on näillä miehillä aika pieniä? Tai tänään oli tosi pieniä. No tänään oli pieniä. Se, että me sanotaan, että Johannekselle kyllä meillä oli ihan selvä plääni, että hänelle pyritään palloa pelaamaan tuossa noin siinä ekapuolella etenkin. Se oltiin sen verran sekaisin joukkueena siinä, että sitä ei pysty toteuttamaan ja näin poispäin. En mä tiedä, paljon, on vaikea ehkä tätä peliä niin verrata tai mitenkään muuta. Totta kai se, että jos on yksi amerikkalainen vähemmän, niin se tarkoittaa, että siellä on enemmän heittoja, mutta en mä näe sitä miksikään tekijöistä tuossa. Mikäs teillä on nyt tilanne Kotkan kanssa? Tapellaan niin periaatteessa viimeisestä paikasta. Teillä on 1 matsi jäljellä ja ymmärrätkö oikein, että Kotka tai te olette 2-1 häviöllä? 2-1 tappiolla ja Kotka on pisteessä myös niin kuin reilusti edellä siellä. Kyllä, mutta se, mikä tarkoittaa reilusti, että sä laskenut se 16 pinnaa 16, eli teidän pitäisi keskinäinen peli voittaa 17. Niin. Että olisi keskinäisessä hyvä. Kyllä. Ensi perjantaina siis. Se on ensi perjantaina. Ensi perjantaina. Joo, kyllä. Se on erinomainen haaste niin sanotusti meille siinä. Joo. Onko Ileltä mitään kysyttävää? Jos ei ole, niin toivotetaan kaikille hyvää jatkoa ja menestystä ja drive safely.